Venäjän vallan ensi vuosikymmeninä farmasian ammattikunta yritti perustaa yhdistyksen useita kertoja. Lopulta Suomen suuriruhtinaskunnan keisarillinen senaatti hyväksyi farmaseuttien eläkekassan säännöt. Kassa kokosi ammattikunnan yhteisöksi, jonka osakkaita olivat apteekkarit ja apteekeissa toimivat proviisorit sekä farmaseutit. Samalla kassa tarjosi eläketurvaa osakkailleen, näiden leskille ja alaikäisille lapsille. Farmaseuttien eläkekassa oli ensimmäinen maanlaajuisesti toimiva eläkekassa. Eläkerahastoa kerrytettiin ensimmäiset 10 vuotta, jonka jälkeen kassa kykeni maksamaan eläkkeitä. Naiset olivat alusta alkaen tasavertaisia osakkaita, jos pysyivät naimattomina. Aluksi eläkeikä oli 45 vuotta, mikä osoittautui pian liian matalaksi. Eläkkeitä pienennettiin luvatuista määristä, mutta sääntöjä oli muutettava ja eläkeikää nostettiin 55. Kun muitakin farmasian yhdistyksiä perustettiin, eläkekassan merkitys alan yhteenliittymänä ohentui. Kiinteän suuruisten maksujen ja kiinteiden eläkkeiden arvo romahti 10% ensimmäisen maailmansodan jälkeisessä inflaatiossa. Uuden farmaseuttiliiton vaatimuksesta farmaseutit vapautettiin pakollisesta jäsenyydestä. Kukaan ei ollut kassaan tyytyväinen, mutta osakkaat eivät kyenneet sopimaan parannuksista. Ennen toista maailmansotaa muukin eläketurva oli olematonta. Kassa kesti vaikeat ajat vain kunnian kautta. Kun uusi laki kassoista vaati suurempaa vakavaraisuutta, osa apteekkareista luopui eläkeoikeuksistaan. Vuoden 1945 säännöissä osakkuudesta tuli taas velvollisuus, ja koko farmasiakunnan oli kuuluttava omaan eläkekassaansa. Oli aika päättää riidat ja alkaa sopia. Nousun avain oli siinä, että eläkkeistä tuli osa sovittavia työehtoja. Työntekijän ja apteekkarien maksuista kertyi aivan eritasoista eläkettä kuin vanhan kassan kiinteistä maksuista ja eläkeeduista. Mutta inflaatio saatiin kuriin vasta, kun kertyviä varoja päästiin sijoittamaan hyvin tuottaviin vuokra-asuntoihin. Niistä tuli koti monelle apteekkilaiselle, työssä olevalle tai jo eläkeläiselle, kun tuolloinkin oli asuntopula. Yleisen työeläkkeen tultua kaikkien apteekkityöntekijöiden tellit hoidettiin omassa eläkekassassa. Farmaseuttiset jatkoivat lisäeläkkeensä maksamista ja apteekkarit maksoivat vielä ylimääräistä lisäkannatusmaksua heikommassa asemassa oleville farmaseuteille. Kun YEL säädettiin, apteekkareista tuli taas itselleen eläkettä kerryttäviä jäseniä. Työeläkkeitä parannettiin ja kaikki saivat tasokorotuksen. Samoin sovittiin farmaseuttisten työntekijöiden eläkeiäksi 63 ja täyden 60% eläkkeen kertymäajaksi 30 vuotta. Suuret harppaukset päättyivät, mutta vielä 80-luvulla säädettiin yksilölliset varhaiseläkkeet. Kun yhä useampi eläkkeensaaja eli yhä kauemmin, tuli aika sopeuttaa etuja. Lama vauhditti muutosten aikataulua. Indeksiä taitettiin ja myös työntekijät alkoivat maksaa osan TEL-maksustaan. Ihminen jaksaa työssä paremmin, kun työkyvystä huolehditaan hyvissä ajoin ja on mukavaa päästä terveenä eläkkeelle. Eläkevaroille tarvittiin suurempaa tuottoa ja parempaa turvaa. Siksi sijoituksia monipuolistettiin ja niitä suunnattiin myös ulkomaille. Silti kiinteistösijoituksiakin tarvitaan vakauttajana. Apteekkien eläkekassa on yksityisapteekkien työntekijöiden ja apteekkareiden eläkevakuuttaja. Oma eläkekassa oli 1950-luvun alusta asti apteekeille edullisin tapa hoitaa farmaseuttisten työntekijöidensä pakollinen eläke ja lisäturva. Muuttuvassa maailmassa kassa antaa edelleen turvaa yli 8,000 työntekijälle ja yrittäjälle. 90 vakuutetusta on naisia. Eläkkeen saajia on yli 4700. Vuosittain eläkkeitä maksetaan noin 78 miljoonaa euroa. Eläkekassan sijoitusomaisuus on kasvanut 530 miljoonaan euroon.
Kassalla on vakavaraisuutta ja ammattitaitoa ottaa luottavaisena vastaan tulevat muutokset eläketurvassa ja sijoitusmarkkinoilla.